Niin, morjesta vaan kaikille. Ja mä oon tullut tänne Ideaparkkiin käymään Ideaparkissa. Ja mä kyselin akkua. Kyselin akkua, mutta mä akkua ei saa tohon. Kimpaariin ei saa akkua, pitää netistä tilata. Nyt se tiedetään sitten jo. Niin. Täällä on vähän näitä joulusia. Hyvää joulua on täällä nytten. Näin sidotaan sitten. Mitäs muuta täällä on? Tämmösiä kaikenlaisia. Näin. Joo, katsotaan minkälaisia joulusia. Kaikenlaista täällä on. Sitten täällä oli jotakin. Siinä on Ansbaaria ja sitten on tehty. Tämmösiä on täällä tällä.